No niin, tervetuloa tämmöisen vähän tiedevideon pariin. Niin tuossa puhutaan eteläisestä ja pohjoisesta magneettikentästä. Maan ulkovirtauksista tulevista virtauksista, ja niin kuin tosissaan sanoikin, että se ylettyy yli 10 000 kilometrin korkeuteen, ja 1% tästä näinnikkästi niin tulee tuosta noinikkaasti auringon vaikutuksesta. Mutta mitä tämä kenttä sitten tekee, niin tämä kenttähän suojaa meitä siis niin sanotulta aurinkotuulelta. Aurinkotuulihan aiheuttaa niin kuin esimerkiksi Etelä- ja Pohjoisnavalla niin revontulia, mutta palataan myöhemmissä jaksoissa näiden revontulien syntyyn sitten tarkemmin. Ja on havaittu myös se, että tämä magneettikenttä niin tämä liikkuu hyvin paljonkin vuoden aikaan, että puhutaan jopa 40 kilometrin muutoksista vuosien tai kymmenien vuosien taholla, ja tämä magneettikenttä on vaihtunut useita tuhansia kertoja tässä maapallon historiankin aikana, mutta mitä tästä sitten on vaikutusta ihmiselle, palataanpa siihen seuraavassa jaksossa. Kiitos.